Rauhaa teille kaikille ja hyvää sunnuntai-päivää. Mulla on viime aikoina ollut voimakkaasti mielessä semmoinen kysymys, että mistä erotat terveen profetian? Me ollaan menossa sellaista aikaa kohti, jolloin profetioiden sekamelska tulee olemaan melkoinen. Ja kysymys on loppujen lopuksi siitä, että mikä on Jumalasta lähtöisin ja mikä on lähtöisin ihmisestä. Kun ajatellaan aikaa, jota me lähestytään, tulee vielä se tilanne, että monet johdetaan harhaan. Miksi? Sen tähden, että ei tunneta kirjoituksia eikä Jumalan voimaa. Jos on kyse siitä, että sinulle tulee joku profetoimaan, hänellä on oikeassa kädessä suuret lupaukset mahtavasta työstä, palvelutyöstä, ja kenties siellä vasemmassa kädessä sitten setelitukko. Mielelläni hylkäisin tämmöisen profetian tuojan ja sen sanoman, koska se kohottaa ihmisen egoa, mutta ei tee sitä tehtävää, jonka terve profetia tulee saada aikaan. Kun katsellaan Raamattua, tässä kirjassa on paljon tervettä profetiaa, joka sopii meille malliksi. Ja tämän kirjan perusteella me voidaan arvioida, mikä on oikeaa ja mikä on väärää. Mä jostakin kerran luin tämmöisen pikkuisen tapahtuman. Oli Timantti jalokivikauppias, joka myi rihkamaa aidon joukossa. Ja monet sitten sijoitti siihen rihkamaan ihan sen takia, että se näytti hyvin aidolta. Ne jalokivet oli hyvän näköisiä ja mikäpä siinä, kun niitä maallikko ei erottanut toisistaan. Mutta sitten kerran joku otti sen jalokiven ja lähti asiantuntijan tykö sen jalokiven kanssa, jonka hän oli ostanut ja johonka hän oli sijoittanut rahaa, aikamoisen summaan. No tämä asiantuntija tutki luupinsa läpi sitä timanttia aikansa ja tietynlaisen valon kohdisti siihen timanttiin. Ja hän sitten toteaa tälle timantin ostajalle, kuule, sinua on petetty. Tässä ei ole kyseessä aito timantti, vaan teollinen timantti. Se oli tehty teollisesti tiettyä tarkoitusta varten, mutta ei täyttänyt aidon jalokiven kriteerejä. Usein on myös näin, että kun puhutaan profetiasta ja tunnustellaan sitä sisimmässämme, mistä siinä oikein oli kyse? Oliko se Jumalasta lähtöisin vai vetosiko se kenties minun omiin odotuksiini? Vetosiko se jotenkin kenties minun omaan egoani kohottavasti? Niin silloin voidaan Jumalan edessä alkaa kysellä, missä mennään. Ja toinen alue näissä profetioissa on myös se, että silloin, jos julistetaan oikein mahtipontisesti, että näin sanoo Herra, niin monesti mä oon itse hieman varovainen siinä, että oliko sanoma loppujen lopuksi sitten Herrasta. Koska sanoman tuoja asettaa itsensä tavallaan arvostelun yläpuolelle. Eli niiden profeettojen sekaan lukee itsensä, jotka Raamatussa on ilmoitusprofeettoja. Jesaja, Jeremia, Hesekiel, Daniel. He julistivat, että näin sanoo Herra.
Profeetan tehtävänä hän on toimia puhetorvena, tai oikeastaan puhemiehenä, tuoda se sanoma, jonka hän on saanut ja kuullut Herralta. Näinhän vanhan testamentin profeetat toimivat. He kuulivat, mitä Herra puhui, ja välittivät sen kansalle. No entäs sitten uuden testamentin profeetat? Olen miettinyt monta kertaa Johannes Kastajaa. Oliko hän muuten profeetta? Eikö niin, että hänestä Jeesus todisti, että Johannes Kastaja on profeetta, enemmän kuin profeetta? No, miten sitten hänen sanomansa istuisi tähän päivään? Ajattelepa vaikka jotakin tällaista hyvin reilusti mainostettua, profeetallista, karismaattista konferenssia. Kuvittelepa tilanne, että tähän konferenssiin tuosi puhumaan Johannes Kastaja. Hän alkaisi sieltä julistamaan, että te käärmeet, te kyyrkäärmeiden sikiöt, kuka on käskenyt teidän paeta tulevaa vihaa? Luokiteltaisiinko hänet tänä päivänä profeetaksi? Minkälaisen vastaanoton hän saisi? Alkaisiko kenties toimikunta miettimään jo alun perin, uskaltaako tuota Johannes Kastajaa kutsua tähän profeetalliseen kansainväliseen seminaariin? Saadaanko edes kulut peitettyä, jos hän noin ronskisti julistaa, kun Johannes Kastaja julisti? Hän ei silitellyt sanomansa, mutta hänen sanomansa kutsu kansaa Jumalan yhteyteen, palaamaan takaisin Herran tykö. Se oli selvä sana, joka Johannes Kastaja välitti. Hän ei julistanut mahtipontisesti, että näin sanoo Herra, mutta sanoma tuli terävästi kohti. Miekka oli terotettu molemmilta laidoilta. Ja Jumalan sana on kaksiteräinen miekka. Se on hiottu teräväksi molemmista reunoista. Ja sen tähden Jumalan sana tekee tehtävänsä. Se erottaa sielun ja hengen nivelet ja ytimet. Se tunkee lävitse. Aina kun ollaan Jumalan sanan äärellä, se tutkii se sana meitä. Ainakin olen kokenut monen kerran, että minua se sana tutkii. Ja silloin minä olen myös peilin edessä. Jos ajatellaan lihallista kristittyä, kun hän on peilin edessä. Asko Kariluoto lyhyesti muotoili runossansa, minä menin ja ostin peilin. Seuraavana aamuna minä menin ja myin sen peilin. Hänen tämmöinen sarkasmi oli joskus hyvinkin purevaa. Kun me katselemme itseämme Jumalan sanan peilistä, eikö se joskus vähän tunnu meidän lihan mielellemme siltä, että se peili pitäisi myydä pois? Kun ajatellaan profetiaa, Jesaja piirtää meille kuvan, Jeremia. Jeremia 8:23 ja kestä 18 eteenpäin. Mutta kuka on ollut mukana Herran neuvottelussa, nähnyt hänet ja kuullut hänen sanansa? Kuka on tarkkaan kuunnellut hänen sanojaan ja ymmärtänyt ne? Ja sitten hän jatkaa, jae 22. Jos he olisivat olleet mukana minun neuvottelussani, he julistaisivat minun sanani kansalleni ja saisivat sen palaamaan pahalta tietään ja pahoista teoistaan. Siis Jumalan neuvottelussa
saatu sana palauttaa kansan takaisin Jumalan yhteyteen. Ja jos ajatellaan sanomaa 7 seurakunnalle, joka Johannes, apostoli Johannes sai Patmos-luodolla, jonne hän oli karkotettuna Jeesuksen todistuksen tähden, kun hän julisti Jumalan sanaa. Patmos on vähän samanlainen paikka, siihen aikaan samanlainen paikka kuin kenties Alcatraz, tämä kuuluisa vankila USA:ssa. Tai kenties tuossa naapurissa tämä vankileirien saaristo, josta joskus aikanaan on kirjoitettukin kirja. Joku samanlainen paikka, johon apostoli Johannes eristettiin, että hänen sanomansa ei saisi aikaan sekaannusta kansan keskellä. Se oli valtaapitäville vaarallinen sanoma. Ja edelleen tänäkin aikana Jumalan sana, se on monelle valtaapitävälle vaarallinen sanoma, koska se paljastaa, millainen ihminen on. Ja kun Johannes julisti sanoman 7 seurakunnalle, ajatellaanpa esimerkiksi Sardeksen seurakuntaa, Ilmestyskirjan 3. luvussa. Kun siinä puhutaan Sardekselle sana, sen muistaakseni 3. luvussa. Joo. Sardeksen seurakunnan enkeli kirjoita, näin sanoi hän, jolla on Jumalan 7 henkeä ja 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Herää valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka olivat jo kuolemaisillaan, sillä minä en ole havainnut tekojasi täydelliseksi Jumalani edessä. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, noudata sitä ja tee parannus. Jos et palvo, minä tulen kuin varas, etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä tulen luoksesi. Siis sanoma oli hyvin kohti käyvä. Sardeksen seurakunnalle profeetta paljasti, kun hän oli ollut Jumalan neuvottelussa siellä Patmos-luodolla, hän paljasti seurakuntien sisäisen tilan. Jos ajatellaan tämän päivän profetioita, paljonko on profeettoja tai profetioita, jotka osoittaa seurakuntien sisäisen tilan? Kutsuen parannukseen, kutsuen lähelle Herraa. Kuuluuko vielä pasuunan ääni selvänä tänä päivänä? Monta kertaa olen sisimmässäni kipuillut siitä, että antaako pasuna selkeän äänen. Ja silloin kun Jumala antaa sanoman, ja se on pyhästä hengestä, hän antaa pasunaan selkeän äänen. Se ei lepertele eikä se selittele, vaan sana on suora ja selkeä. Monesti sanoma, jota tänä päivänä tuodaan, se sivelee jollakin tavalla meidän omaa egoa. Luvataan paljon, mutta saadaan vähän. Se, että kun Jumalan neuvotteluissa viivytään, hän tahtoo seurakuntiakin ohjata oikealle tielle. Hän tahtoo säästää seurakuntia raatelevilta susilta ja pedoilta, joka tulevina aikoina entistä tiukemmin koittaa lyöttäytyä seurakunnan keskelle. He sanovat olevansa Jumalan lähettämiä, mutta hedelmät ovat jotakin muuta. Aina profeetassa ja profetiassa on yksi sellainen kriteeri, jota on hyvä tarkkailla. Millä asenteella kaveri on liikkeellä? Mikä on hänen asenteensa
jos häneltä kysytään tarkennusta siitä, mitä tuo sinun sanomasi oikein tarkoitti. Ja silloin, jos taustalta nousee kopea, ylpeä kaveri, niin mielelläni hylkään sen sanoman myös. Mutta jos on nöyryyttä Jumalan edessä, hän kykenee myös kertomaan, miksi meni jossakin asiassa harhaan. Olin kerran tilanteessa, jolloin mä pyysin teltalle yhtä nuorta evankelistaa puhumaan. Tuomaan edes jonkinlaisen todistuksen. Tämmöisessä pienellä foorumilla hän ei jää jo operoida. Hänet on kutsuttu paljon suuremmille foorumeille. Oli hänen toteamuksensa heti siinä kättelyssä. Jotenkin murheellisena sisimmässäni jäin miettimään, että mistä tämmöinen asenne oli nuorelle tullut. Mikä oli saanut aikaan sen, että hän odotti koko ajan jotain suurta foorumia, profeetallista tehtävää, johon hänet olisi kutsuttu. Entä sitten ne, jotka sanovat, että on tulossa suuri herätys? Siis puhutaan suuresta herätyksestä ja suurista sanoista. Eikö kaikki ala aina pienestä? Jos ajattelet tuhoisaa maastopaloa, alkoiko se kerralla siitä hirveästä rytinästä, jossa satoja hehtaaria palaa maata kerralla? Ja satoja talojakin kenties. Alkaako se yhtäkkiä tämmöisenä isona ryöppynä? Eikö niin, että se alkaa jostakin kipinästä? Pieni tuli, mutta se saa aikaan lopulta suuren palon. Jos me odotamme ainoastaan jotain suurta herätystä kansankeskuuteen, eikö niin, että se täytyy lähteä jostain pienemmästä liikkeelle? Ja eikö niin, että se lähtee liikkeelle ensimmäisenä täältä, meidän sydämistämme? Ja silloin, kun Pyhä Henki saa vallata meitä, antaa edes jonkinlaisen uskon kipinän. Me voimme olla niitä, jotka olemme sytyttämässä toisia. Jos meillä on asenne se, että odotetaan jostakin ulkopuolelta jonkinlaista hengellistä pyromaania, vaikka jostain Atlantin takaa. Kuvitellaanko me, että hän tuo salkussansa sen herätykseen? Ja kun hän lähtee pois, minkälainen jälki jää? Se, että jos Herra saa meidät vallata, Jumalan Pyhä Henki saa meidät sytyttää, meillä on silloin annettavaa. Meille ei enää riitä se, että me ollaan jollakin tavalla hyvin passiivisena paikoillaan, vaan kun Jumalan tuli syttyy meihin, mä väitän, että se saa meidät myös liikkeelle. Voitko pitää tulta taskussasi niin, että se ei jossakin vaiheessa tule näkyviin? Oli kerran tämmöinen vähän huvittava tilanne. Entisen työkaverin kanssa sitä sitten jälkikäteen naurettiin. Me oltiin jakeluauton kanssa liikkeellä, tuommoinen vanhempi Volvo. Yhtäkkiä tämä kuski pomppaa siitä penkiltänsä ulos ja rupeaa katselemaan housun takamustansa, että mitä oikein tapahtuu. Lämpövastus, joka lämmitti penkkiä, oli sulanut siitä verhoiluista läpi.
ei siinä enää kauan voinut olla paikoillansa. Kyllä se haalari jätti jäljen, mutta tulesta kuitenkin oli kyse. Siis voidaanko me kuljettaa tulta mukanamme niin, ettei se tule näkyviin? Kun mietitään sitä, että millä tavalla Raamattu meille tuo tämän sanoman eteen. Ajatellaan vaikka ilmestyskirjaa 7 seurakunnalle. Ensin tuotiin hyvät asiat, se mikä oli myönteistä. Mutta sitten Herra näki hyväksi kertoa sen jälkeen se, mikä olisi korjattavaa, mistä olisi tehtävä parannus. Ja hän antoi myös ohjeet, miten siitä eteenpäin. Monta profetiaa voidaan ottaa malliksi terveestä profetiasta. Ajattelepa Pietaria. Pietari halusi vähän tietää, että mikä tässä hänen tulevaisuutensa on. Jeesus sitten kertoo, millaisella kuolemalla Pietari on kuoleva. Kun sillä olet nuori, vyötit sinä itsesi. Kun tulet vanhaksi, vyöttää sinut toiset ja vievät sinut minne et tahdo. Ja kun sitten Pietari kysyy, että no mitäs nämä toiset, miten niiden sitten käy? Jeesus sanoi Pietarille yksikantaa, seuraa sinä minua. Seuraa sinä minua. Se ei ollut mitenkään mairitteleva profetia, mutta se oli tervehdyttävä. Monta tällaista hyvää mallia löytyy tästä kirjasta. Ja mä neuvosinkin siinä, että kun sä saat jonkun sanoman, vertaa sitä, mitä tähän kirjaan on kirjoitettu. Jos se menee ohi sen, mitä on kirjoitettu, hylkää se sanoma suoralta kädeltä. Profeetta puhuu ja profetia kehotukseksi, lohdutukseksi, rakennukseksi, opetukseksi. Nyt sä ehkä kysyt sitten, että miten se Johannes Kastajan sanoma, rakensiko se? Se herätteli. Mutta jos ei vanhaa pureta ensin pois, miten voidaan ruveta vanhaa taloa korjaan, jos sitä ei ensin pureta lahoja alueita pois? Ja sen jälkeen vasta ruvetaan korjaamaan sitä. Tai ajattelepa puhkiruostunutta autoa. Eikö niin, että ei siihen ruosteen päälle mitään hitsata, vaan se vahingoittunut alue, turmeltunut alue leikataan pois. Ja sen päälle, sen jälkeen vasta hitsataan uutta. Mutta näin on myös usein seurakuntaelämässä ja meidän omassa elämässä. Silloin kun on asioita, jotka on ehdottomasti Jumalan näkökulmasta laitettava pois. Kun me laitamme pois sen, mikä on Jumalan tahdon vastaista, siitä alkaa uusi rakennustyö. Hän rupeaa tekemään pyhän henkensä kautta meissä uudelleen työtä parantamaan, eheyttämään ja ohjaamaan meitä tahdossaan eteenpäin. Aina se, että kun jotakin profetiaa tulee, kysytään, oliko se Jumalan tahdon mukainen, onko se Jumalan sanan mukainen, oliko se sillä pohjalla ja perustuksella, että voimme luokitella sen terveeksi sanomaksi. Ja se on elinehto seurakunnalle, että me opimme suodattamaan pois sen, mikä ei ole Jumalan tahdon mukaista, mikä ei ole pyhästä hengestä lähtöisin.
Mutta me opimme myös sitten suodattamaan siitä sen, mikä kenties voisi vielä rakentaa. Vähän se vanhan kalastajan systeemi, kun hän söi kalaa, toiselta puolelta syljäskele ruotoja pois ja toiselta puolelta syö sitä kalanlihaa. Syljäskellä ne ruodot pois. Ei nielasta niitä. Se voi olla pikkusen sitä hengitysvaikeuksia, jos se ruoto nielastaan sisuksiimme. Pidetään se, mikä hyvä on. Ja jätetään pois se, mikä ei ole Jumalan tahdon mukaista. Joka ei ole tämän kirjan mukaista. Hän tahtoo viedä seurakuntaa eteenpäin, mutta hän tahtoo myös varjella. Ja siksi, kun näitä vääriä profeettoja alkaa nouseen, mä väitän, että niiden perässä lähdetään juokseen. Että jos vaikka Helsingissä on joku tämmöinen erittäin voimallinen, karismaattinen puhuja, joka ei ole Herran lähettämä, pussilasteittain kristikunnasta lähdetään häntä kuuntelemaan. Mutta mikä on sitten se jälki? Pettyneitä, ehkä Jumalankin jättäneitä ihmisiä. Hedelmistä te tunnette heidät. Näin Jeesuskin meitä neuvo. Hyvä puu ei voi koskaan tehdä huonoa hedelmää. Ja huono puu ei saa aikaan hyvää hedelmää. Koulumatkalla oli villi omenapuu. Se kasvoi siellä tieojassa, kun alakoulua käytiin. Ja kun sitten se punaposkinen houkutteleva omena veti joskus magneetin tavalla puoleensa, tuli siitä kerran purastua, mutta ei sen jälkeen toista kertaa. Koska tuntuma oli sellainen, että olisi tarvinnut varmaan litraa vettä, jotta olisi sen kirvelyn saanut suusta pois. Se oli kitkerä ja hapan. Entä sitten Mäntsälän saarella maatalousoppilaitoksessa oli yksi omenapuu, joka oli jalostettu. Ja henkilökunta alkoi ihmettelemään, että eikö tuo satoa tuottanutkaan. Miten siinä kävi? Päivystäjät kasvihuoneella, ne söi ne hedelmät. Ennen kuin ne kerkesi niitä hedelmiä edes poimia. Se oli makea, se oli mehukas. Ja siksi päivystäjätkään ei maattanut pitää siitä näppejään erossa. Siis Jeesus sanoi meille, että hedelmistä me tunnemme heidät. Aamen.